Ai huomenta. Eikö sun Julia pitänyt mennä kirjakauppaan? Totta kai. Moi Maija. Vittu. Velkoja. 5 tonnia. Ai helveti. Onks toi hyvä? No, 1 tollanen ja pillimehu. Ja sitten jäävesi. Kiitos. Tulee. No, ei tainnutkaan olla hyvää. Hautajaiskahvia tässä juodaan. Mä vaan nyt ei oikein ruokahalua. Murheita. Eikä velipoika vaan paattanut mieltäsi. No ei suoranaisesti. Tuo olisi kyllä tosi pahalla päällä tänään. Ja se kiukkuili sullekin. Haukkuuko sä mut pystyyn? Tekopyhä paska. Nyt pystyy. Mut minkä takia se suhtautuu suhun niin? Eiks Romeo Onhan se nyt vähän outoa, ettei Tanja kertonut tuntevansa tän No ehkä sun olisi syytä kuulla munkin versio tarinasta. Onks Lasse kotona? Se meni käymään jossain.